Stresstech valmistaa Vaajakoskella teollisuuteen tarkastuslaitteita kolmella teknologialla. Siinä on magnetisointilaitteistoja, sitten on röntgendiffraktio ja sitten reenporausmenetelmä. Tämä robottisovellus tarkastaa asiakkaan tuotantolinjalla henkilöauton nokka-akseleita. Ja tehtävänä valmistuksessa valmistusvaiheiden jälkeen varmistaa, että teillä on jäännös palamisia ja muita tällaisia ongelmia niissä itse nokissa. Täysin automatisoidun tuotantolinjan yhtenä osana on tämmöinen tarkastussolu, joka mitat on myöskin hyvin tarkat ja toiminta on sekuntien mukaan säädelty, jotenka mittaussykli on 44 sekuntia ja sen tarpeen tämä täyttää. Ja voitte kuvitella, jos tarkistetaan 20 000 nokka-akselia kuukaudessa, että paljonko siihen tarvitaan ihmistyövoimaa kautta montako kädenliikettä, niin se on käytännön mahdottomuus. Mittaustapana Barkhausenin kohina, eli ferromagneettisen kappaleen magnetisointi, perustuu kontaktiin ja käden liike on paljon epätarkempi kuin robotin liike. Tämän räätälöidyn robottisolun hinta on noin 600 000 euroa. Ensin mennään mittalaitteisiin. Tämän Barkhausen kohinalaitteistoon kuuluu itse nokka-akselin mittaavat anturit, mittaava yksikkö Rollscan 320 ja sitten PC:llä pyörivä ohjelmisto, jolla visualisoidaan tämä mittaustulos. Ja tietysti ABB-robotti ja siinä on myöskin ulkoisia lisäakseleita pyöritystä. Ja me ollaan jaettu nuo robotit eri kokoluokkiin, riippuen mitattavasta kappaleesta, josta tulee sitten suoraan robotin koko ja tietysti millainen kappale on mitattavana, eli mikä pitää olla robotin ulottuvuudet ja käytettävät akselit. Lisäksi tässä mallissa on anturin puhdistusharja, jolla varmistetaan se, että mitataan yhtä puhtaalla anturilla jokainen kappale. Ja akselin 2D-koodilukemiseen käytettävä kamera. Tässä robotissa on itse asiassa vain yksi työkalu, yksi anturityyppi, tai oikeastaan kaksi anturia, johtuen siitä mittaustavan nopeudesta. Ja meillä on muita robottisoluja, joilla voidaan opettaa sitten eri anturityyppejä tai mitattavia alueita, riippuen ihan kyseisestä kappaleesta. Robotissa itsessään ei ole, mutta solussa on induktiivisia ja optoantureita paikottamiseen, kappaleen liikkeeseen liittyen ja sitten törmäyksen estoon. Siinä toimii masterina Beckhoffin TwinCat, joka huolehtii kappaleen kiinnityksen lineaariliikkeestä, joka kommunikoi robotin ja sitten myöskin tehdasjärjestelmien kanssa. Siinä on myöskin graafinen käyttöliittymä ja sitten turvallisuus, tämmöinen TwinSafe-toiminto. Itse asiassa operaattori operoi yllättävän vähän, siinä on käyttönapit ja se on täysin automatisoitu solu. Mutta jos on tarpeen, niin tietysti flex-pendantilla ajetaan robottia esimerkiksi kotiasemaan tai jos tulee joku käyttövirhe. ABB Robostudiota käytetään alkuohjelmoinnissa. Selkeän robotille opetetaan pisteet, mistä se käy mittaamassa ja jos tarvitsee anturia vaihtaa, niin luonnollisesti anturin vaihtopiste. Tässä sovelluksessa parametroituna, muissa sovelluksissa sitten voidaan hammaspöydässä esimerkiksi pisteittäin opettaa robotti paikalle. Solu on suljettu tila, jossa tietysti löytyy ovien anturit, eli jos ovet avautuu, niin safety-piiri katkeaa siinä. Robotilla on omat safe move-alueensa. Robotti ei anna samanlaisia mahdollisuuksia, kun puhutaan tuotantolinjassa olevasta laitteistosta. Ja lisäksi robotti vaatii ympärillään vähintäänkin yhtä hyvän turvallisuusjärjestelmän kuin tässä solussa on. Myynti ensinnäkin asiakkaan kanssa käy tarpeen läpi ja kartoittaa, mikä on se sovellus, mikä tähän voidaan suunnitella. Sen jälkeen se tulee tuonne mekaniikka, sähkö,
ja sitten robottisuunnittelu pöydälle, jossa kerätään kokonaisuus. Ja sen jälkeen se muuttuu isommaksi projektiksi, johon projektipäällikkö sitten ottaa valmistuksessa kantaa. Solu testataan täällä lopuksi asiakkaan vaatimusten mukaan, dokumentoidaan, pakataan, lähetetään ja mennään myöskin ottamaan käyttöön asiakkaan tiloihin. Kyllä se tulee tästä mittaustapahtumasta, eli kun magnetisoidaan mitattava kappale, niin se on altis kaikille elektromagneettisille häiriöille, muun muassa robotin servojen aiheuttamalle häiriölle, ja se on se suurin haaste noissa solussa. Ja mekaanisesti haasteena on tietysti saada anturin kosketus kappaleeseen aina samalla tavalla kaikkien tuhansien kappaleiden aikana. Tuotteiden vieminen suoraan tuotantolinjalle varsinaisen tarkastustapahtuma, eli jokainen kappale tarkastetaan, niin se onnistuu vain robottien avulla. Ihmistä sinne ei voi viedä, eikä sitä samanlaista tarkastusmittamäärää saada sieltä aikaiseksi, olisi sitten mikä tahansa mitattava kappale. Ja robotin tarkkuus on ehdottomasti se tärkeintäkin. Robotin muunneltavuus on myöskin ihan eri luokkaa, eli kun mitataan kaksoiskaarevia pintoja, tarvitaan erilaisia ulottuvuuksia, tai sitten on olemassa oikeasti hankala kappale, niin robotin liikkeellä pystytään monen akselin suhteen saamaan tarkempaa lopputulosta.